Asiantuntevaa apua Ruotsin markkinoille. Kun kiinnostuimme yrityksemme toiminnan laajentamisesta Ruotsiin, käännyimme suomalais-ruotsalaisen kauppakamarin puoleen. Se oli hyvä päätös. Kauppakamarilla on loistavat verkostot ja sen asiantuntijat tuntevat Ruotsin markkinat kuin omat taskunsa. Saimme heiltä kullanarvoista apua. Aluksi saimme maksutonta perustietoa markkinoista. Hyvältä näytti ja niinpä haimme rahoitusta Business Finlandilta ja ELY-keskukselta markkinatutkimuksen toimeksiantoon. Saimme apua myös kumppaneiden etsimiseen, paikallisen yrityksen perustamiseen, rekrytointiin ja kilpailutuksiin. Ruotsin toimintojemme vakiinnuttua kauppakamari auttoi meitä vielä markkina-asemamme kehittämisessä. Kamarin kaikille avoimet, maksuttomat tapahtumat ovat olleet mainioita. Niissä olemme päässeet verkostoitumaan ja kuulleet tärkeää tietoa huipputason puhujilta. Lisäksi olemme lainanneet Tukholmassa olevaa konferenssihuonetta. Se on yksi kätevistä jäseneduista. Jos haluat tietoa Ruotsin markkinoista, ota heti yhteyttä suomalais-ruotsalaiseen kauppakamariin. Siinä meillä on kumppani, jota emme vaihtaisi mihinkään. Lue lisää osoitteessa finsve.com.